No, mulla se oli sillä tavalla, kun itse rupesin vähän aktiivisemmaksi niitä, että meillä oli tämä kenttäpuumi menossa. Ja jokaisella kentällähän tarvittiin seura- ja seuran toimihenkilöt, jotka oli kaikki vapaaehtoisia. Niin, että olisi tämmöistä tiedon siirtoa vähän, että miten se tavattaisi kerran vuodessa. Ja tämmöinen pelimerkissä, jossa olisi seurojen sihteerit, kapteenit, muut toimihenkilöt ja pelaisivat vaikka päivän yhdessä ja keskustelivat golfista. Ja sehän lähti sillä, että meillä oli 5 seuraa mukana. Ja innostuttiin sitä kovasti, että siitä sukasi tulee sitten vuoden tapahtuma. Ensimmäinen viikonloppu syyskuuta, joka vuosi tavattiin. Ja porukka kasvoi. Itse oli muistaakseni 12 vuotta siinä mukana sitten. Herra Kilappa otti johdon. Mutta ilmeisesti se oli hyvä potkaisu tälle seuraajan kanssa käymisille, ja nyt se on jatkunut ja jatkunut. Ja ainoa idea oli tosiaankin, että tämmöinen seurojen toiminta yhtenäistyisi ja siis tienoa siirrettäisiin paikasta toiseen. Itse olen ollut mukana, sairastuin vähän ja muutenkin jätin sitten golfin. Nämä muut paitsi pelaan lähes 5 kertaa viikossa vielä, niin täytyy sanoa, että mieli on erittäin tyytyväinen, että tämmöistä on tehty. Ja tämä jatkuu ja kaikki nämä seurat on todella innossa mukana. Ja tuntuu, että tämä on loputonta, että kyllä mä oon täysin tyytyväinen, että mun joskus aloitettiin. Luulen, että kaikki nämä toimihenkilötappelit ovat jotenkin jokaisessa vasta mukana. Niin nykyään niin kovia peli-ihmisiä, että kun tässä on täysin herran huomassa, kuinka se Suomen voittaa. Tietysti Takkula on meidän oma kenttä, mutta ei se todista mitään minusta tänä päivänä, kyllä muutkin osaa jo pelata. Ja nyt se pelataan pistelukia, niin palkitaan paras rätsikin, mutta niin sekin, mutta kuitenkin niin pääpalkinto on tämä. Niin mä sanon, että tasaväkistuu on. Kävin tänään uuden kentän läpi. Uudet on istutettu. Ne ruohon viereen niin ihasta, kun meille tulee niin kiva golfkeskus, kaikki muutokset tehty ja siihen menee tietysti pari vuotta lisää, kun puhutaan vanhoja reikiä, mutta mä en toivottavasti itse jaksan käydä pelatassa. Tää on hieno, tää on erittäin hieno. Lahti ilmeisesti ei ole enää mukana, koska me ei kuulunut Itä-Suomeen, mutta jatka. Ja onnittelen Kilappua vielä hienosta tästä. No toi oli nyt aivan liian. Tää on hieno. Tää on erittäin hieno. Lahti ilmeisesti ei ole enää mukana, koska me ei kuulunut Itä-Suomeen, mutta jatka. Ja onnittelen Kilappua vielä hienosta tästä. No toi oli nyt aivan liian.